No niin, nyt. No hei. Meillä on tänään kampausstudio. Niin kuin näkyy, niin mulla on hiukset nyt harjattu tälleen hyvin. Noin. Sitten me voidaan alkaa tekemään tämmöstä, vaikka tehtäisikö me sitten sivuponnari. Olisiko se hyvä? Laittakaa sydämiä ja hymiöitä sinne tulemaan ja sinne chattiin, jos te haluatte sivuponnarin. Jos te haluatte laittaa viestin. Joo, sekin onnistuu. Tuliko sinne nyt mitään reaktioita? Siellä lukee, että onpa söpö. Että laitetaan sivuponnari. Joo. Okei. No niin. Sitten me voidaan tehdä siihen tämmönen lenkki. No niin, nyt se on valmis. No hyvä. No niin, heippa ensi kertaan. Tää kestää vähän aikaa. Nyt pitää sanoa. Ai sä oot kuullut paljon virkistä. Mut hei, mulla on tämmönen kampaus. Ei, tässä taidittaa. Nyt tämä esittelee opettajaa. Siis niin, hyvä. Mä laitan puolelta opettajana. Mutta kerro sitä kameraa mun päivänä. Joo, kiitti. Katso samalla, kun kuvaat, niin sitten nähdään kuvat. Mulla on nyt siis semmoinen asia. Niin kuvaat, siis mä oon tietoa. Vauva tekee jotain. No voi, tämä on opettajan arvioita. Kun opettajan, niin sitten joku hei. Vauva, hei, mikäs vauvalla on? Tällä on joku levu. Tämä on joku levu. Oho, nyt juolin. Hyvä. No niin, sitten vaikka taangit. Sitten voi. Vaikka joku some. Kaikki hälytykset päälle. Täällä vauva, kuuleeko aikuiset? No, kuuntelen. onko palohälytyksiä? Vauva, kuittaa ei ole palohälytyksiä. Onko siellä, mitä siellä on vikana? Täällä vauva, haluaisin hieman syötäväkin. Okei, minä lähden. Oho, mitä täällä on? Joo, ja sitten täällä on jotain. Sitten täällä sakkossa jotain. Tässä minun. Monta videoa sä oot Kuvan tämän vähän pidemmän. Tässä on möökä. Joo. Mitäs muita esittele vaan, mitä kaikki saa? Kuvaa sinne päin. Sitten täällä on tämmöisiä muumeitakin. Siellä on vissiin 2 niiskua. Joo, noin. Ja sitten täältä löytyy vielä muskaluikkunen. Ja tässä on muumipeikko. Ja tässä on... Ei tää olikaan muumipeikko, mä muistan. Tää oli vissiin pappailuvan hattua äsken. Joo, ja sitten tämä on tuukekki. Tuutik, joo. Se on nyt lentarihahmo. Ja sitten ruokaa tehdään. Tai mikä tää oli? Onko se toi... Siis toi... Apua, nyt hävisi ihan tästä. Makki Makaloinen. Keksit sen. No tää joka on aina kauhean siisti. Nyt tulee jotain. Nyt tapahtuu joku tää levo pyörii mun kädessä. Ei, täältä tulee nyt eri